Tämän edellin suovattana 16. päivä elokuuta Tverin Karjalassa pietä vuoden suurin proisnikka karjalaisen piirakkojen festivaali Kalita. Suuri kansan proisnikka pietä vanhassa karjalaisessa Talmachikylässä järjestäjät valmista äijän miellyttäviä tapahtumia, kilpailuja, kisoja tai leikkejä. Festivaaleja varoin paiseta äijän piirakkoa tai jokin voit niitä maisella. Festivaalin keskipaikalla tulou kaikista suurin karjalainen kalita, sitä riittää kaikilla. Piirakkojen tai syömisien lisäksi proisnikassa esiinnytä karjalaiset joukot tai rupeu soittamaan karjalainen musiikki. Tänä vuotena proisnika lähtee suuri joukko Karjalasta, myös siellä vuoteta vierahia Valko-Venäjältä tai Suomesta. Proisnika alkaa kello 10 huomenneksella Talmachikylässä.